No niin, muutama sananen tuosta YIT:stä. Vuosi on nyt saatu YIT-osaltakin pakettiin, tai kun nelonen jäi sitten valitettavasti vähän odotuksia heikommaksi tuon tuloskehityksen osalta. Raporttihan sinällä oli vähän semmoinen kaksijakoinen, että toi liikevaihdossa mentiin odotusten yli, mutta sitten nämä kateheikennykset, mitä tähän Q4:lle tuli sitten vähän odotuksia enemmän, niin painoi sitten tuon tuloksen odotuksia heikommaksi. Kokonaisuutena, jos kuitenkin miettii tuota YIT:n tuloskehitystä, niin voidaan sanoa, että ehkä semmoinen tietynlainen taisteluvoitto oli, että kaikki segmentit oli koko vuoden osalta positiivisia. Lisäksi yhtiö teki tämmöisiä kateheikennyksiä 100 miljoonan euron edestä tänä vuonna, eli siellä tehtiin ihan kunnolla tämmöistä niin kuin kirjojen putsausta uuden johdon toimesta, ja nyt tämä projekti, portfolio pitäisi olla kyllä huomattavasti terveemmällä pohjalla, kun tähän alkaneeseen vuoteen lähdetään. Ja nyt sitten odotuksessa tietysti on, että tulos tulisi paranemaan tänä vuonna, että siellä tietysti jonkun verran nämä asuntovalmistumiset tulee pienenemään tänä vuonna, joka sitten tietysti vaikuttaa sitä tulosta laskevasti, mutta tavallaan se alla oleva marginaalitaso on kuitenkin nyt huomattavasti parempi, mitä sitten tässä viime vuosina ollaan totuttu. Että jos tuosta niin kuin viime vuoden, 2021 vuoden tuloksesta laskee auki näitä erinäisiä eriä, että jos sieltä nämä 100 miljoonan kateheikennykset oikeastaan pois, ja sitten tämä Lestijärven tuulipuiston myynti, joka paransi tuota tulosta vajalla 50 miljoonalla eurolla, niin jos ne tuosta raportoidusta oikaistusta liikevuotosta oikaistaan, niin tuo oikaistu liikevuottomarginaali olisi ollut sitten viime vuodelta semmoiset 5,8%, joka on kuitenkin hyvin hyvä taso yhtiölle, etenkin kun huomioidaan, että yhtiön strategia on kirjattu tavoite saavuttaa yli 6% marginaalitavoite vasta vuonna 2025, niin se vaikuttaa tällä hetkellä aika konservatiiviselta tavoitteelta. Mutta kyllä tässä niin kuin tällä hetkellä meidän näkemyksen mukaan näytöt on kuitenkin nyt tuolla yhtiön puolella, eli nyt sitten odotetaan, että tulos lähtee kehittymään suotuisasti tästä Q1:stä eteenpäin. Mutta kannattaa pysyä pitää tuota YIT:tä tarkassa seurannassa. Kiitos.